Moi, mun nimi on Mikko, tää on projekti Boksi ja tänään tehdään herkullinen pizzataikina. They say into your hyvässä pizzataikinassa kaikki lähtee aineksista. Itse tykkään käyttää tällaisia Caputon pizzeria-jauhoja. Hyviä suomalaisia vaihtoehtoja on myös Hungry Chefin pizzajauhot, Divelan Farina Tipo 00-jauhot tai ihan mitkä vaan muut Tipo 00-jauhot. Sen lisäksi me tarvitaan merisuolaa, kuivahiivaa ja vettä. Hyvä olla tällainen erittäin tarkka vaaka, millä pystytään mittaamaan tarkasti nämä ainesosat, mitä tähän pizzaan tulee. Me tehdään pizza, missä on 4 grammaa kuivahiivaa, 10 grammaa hienoa merisuolaa, 350 ml vettä ja 500 grammaa 00 jauhoja. Eli kuivahiiva ei missään nimessä kannata heittää pois. Kannattaa säilyttää se seuraavaa pizzantekohetkeä varten. Sitten vaihdetaan vaaka-astia, missä me aletaan sekoittaa kaikki ainekset. Eli otetaan astia, mihin me sekoitetaan alkuun kaikki kuiva-aineet. Jauhot, hiiva ja suola. Sen jälkeen sekoitellaan ne. Ja heitetään mukaan vesi. Sitten kun vesi on siellä, aletaan sekoittaa kaikki ainekset keskenään. Sitten kun ainekset on suurin piirtein yhdessä koossa, niin voidaan kaataa ne tähän työalustalle. Ja jatkaa hommia siinä. Ja sitten vaivataan tätä taikinaa 15, minimissään 20 mielellään minuuttia, jotta tästä tulee semmoinen smoothie ja valmiina kohotukseen. Let's do this. No niin, eli sitten kun on se 20 minuuttia täynnä, niin taikinan pitäisi näyttää jo aika erilaiselta, vähän niin kuin tämän työtasonkin. Todella smoothie tämä pinta. Kaikki tuo jauho on nyt integroituna tänne taikinaan, joten nyt ollaan valmiita pistää tämä sitten kohomaan vielä tunniksi. Eli nyt kun meillä on tämä smoothie taikina tässä, niin tehdään tästä tällainen nätti boltsi. Ja niin kuin näkyy tämä tekstuuri on oikeasti aika tämmöinen silkkinen, mukavan tuntunen. Otetaan kulho, heitetään boltsi kulhoon. Sitten siihen vähän tällaista elmukelmoa päälle ja tunniksi rauhoittumaan. Jees, eli niin kuin kuvasta näkyy, nyt alkaa pizzataikina olemaan kohonnut jo tässä tunnissa. Ja ton näköistä aika silkkistä pintaa. Eli heitetään vähän tähän työtasolle jauhoja. Sitten heitetään vähän tänne astiajauhoja, minne nämä tulee nämä pallot. Ja otetaan tää taikina täältä pois. Tehdään tästä tällainen suippomeininki. Itse asiassa punnitaan sitä tässä välissä. Nähdään monta palloa meille tulee. Yhteensä vähän alta 800, eli tehdään semmosia parin sadan gramman palloja. Olisiko tossa? Ei ihan. Se on tarpeeksi lähellä. Siinä. Hups. Jees, eli yksi on vähän pienempi. Tekniikkahan näissä pallojen teossa on semmoinen, että tavallaan tuolta alhaalta pursutat sen
palloksi. Sitten vähän pyörität sitä tässä tasolla ja heität tonne. Eli tästä lähtee ikään kuin tonne sisäänpäin. Viet näitä reunoja. Näin. Sitten teet tällaisen reijän tohon, minkä läpi heität noin jauhot ja, tai ton taikinan ja sitten vähän pyörittelet. Ja sinne. Ja kattokaa tätä tekstuuria nyt tossa. Eli se on ihan tommonen todella samenttinen, pehmeä, niin kuin pitääkin. Ja vielä viimeinen. Näin. Siinä on meillä 4 nätihköä palloa. Heitetään vielä vähän jauhoa tuohon päälle. Sitten pistetään kunnon elmukelmut päälle. Ja sen jälkeen laitetaan se jääkaappiin. Voidaan samalla ottaa vaihtokaupaksi hyvästä duunista tuolta yksi tommonen ipa. Minkälaista se pizzanteko sitten on? Eli mulla on tässä yksi esimerkki taikina, mikä on ollut tuolla, onko nyt 3 yötä jopa ollut jääkaapissa tekeytynyt siellä. Ja kylmäkohotettu taikina. Tästä olisi nyt tarkoitus vääntää sitten pizza. Tehdään tämmönen perus margarita, mikä on yksi mun lempparipizzoista itse asiassa. Eli pistetään kunnolla jauhoa tuohon työtasolla ja yritetään saada tää pizza täältä purkista kohtalaisen ehjänä. Yritetään säilyttää nuo ilmakuplat, mitä tuossa pizzassa on kehittynyt. Lyödään se tuohon tiskiin. Voidaan heittää vähän lisää jauhoa päälle. Eli tässä kohtaa jauhoa saa olla todella reilusti. Toi on vähän tämmönen kosteahko, kun se on ollut tuolla muutaman päivän. Vaikka tämän kosteusprosentti ei ole kuin 60 luokkaa. Pyörittelyssä on toki paljon eri tapoja. Mä itse tykkään aloittaa tällä, että vähän niin kuin työntää ton ilman tonne reunoille alkuun. Voi kääntää välissä. Sitten voi ottaa vähän tosta kiinni ja kokeilla, että miltä se tuntuu. Tää on ihan hyvän tuntune. Nyt voidaan heittää noita jauhoja vähän sivuun. Vähän lisää jauhoa. Ja tällainen on aika hyvä saada näistä niin kuin saada kokoa tälle pizzalle. Ja sitten tästä huomaa hyvin, että minkälainen se taikina on, kun sitä pyörittelee käsissä tällä tavalla. Niin kuin se on tommonen lähes läpikuultava. Sitä voi yrittää vähän heittääkin, jos uskaltaa. Mut joo, siinä on meidän pohja. Sitten otetaan tämmönen lasta. Heitetään tää pizza tähän lastalle. Varmistetaan koko ajan, että se liikkuu siinä. Eli nyt kun mulla on tommonen pizzakivi tuolla uunissa, niin tää toki pitää saada liutettua sinne sillä lailla, että se vielä liikkuu. Mulla on tomaattisoossi, minkä ohje tulee myöhemmin tänne. Eli heitetään tomaattisoossi kehiin. Ja tätä ei kannata uittaa tässä soosissa. Vaikka napolilainen pizza saa olla aika semmoista kosteita, niin ei kannata alkaa överöimään kuitenkaan. Jees, sit sen jälkeen voidaan heittää vaikka mozzarellaa. Buffalo mozzarellahan on erittäin hyvää, mutta aika kallista. Tää ei ole buffalo mozzarella, tää on ihan peruskaupan mozzarellaa. Sitten tsekataan vielä, hyvin liikkuu. Heitään tosta muutaman basilikan palanen päälle. Mä tykkään basilikasta, eli sitä saa laittaa aika paljon. Sen jälkeen oliiviöljyä, liraus. Ja siihen vielä ihan vähän suolaa. Ja sen jälkeen tää on valmis, menee uuniin. Elikkä tää uuni on nyt ollut täysillä tässä noin 45 minuuttia. Siellä on pizzakivi. Ja nyt varovasti, mutta ripeästi liuutetaan pizzakivelle. Uuniovi kiinni. Ja sit odotellaan. Sillä välin kun pizza valmistuu uunissa, voidaan korkata tää äsken jääkaapista pöllimä Leffe Royal ruokajuomaksi. Eli
Eli niin kuin näkyy, niin pizza alkaa jo vähän kuplimaan. Se on hyvä merkki. Siellä on lämpöä. Ja reunat alkaa vähän jo kärjistyä. Sekin on hyvä merkki. Odotellessa voidaan ehkä vähän maistaa tätä jo. Approved. Ei sinne hirveän monta minuuttia mene, niin pizza on itse asiassa valmis. Eli nämä on sen verran kuumia nämä kivet kuitenkin, että valmistuu todella nopeasti. Maukkaan näköinen setti. Perus margariitta. Kohta leikataan ja maistetaan. No niin, jepseli, mä en malta odottaa kauempaa. Tää näyttää nimittäin todella hyvältä. Pistetään leikaten. Ja sitten tärkein, eli makutesti. Tää on aika kuumaa, mutta niin kuin tässäkin näkee, pohja on ilmava. Ja tämmönen mukava krasti tulee tuohon pintaan. Ja sit maistetaan. Mm. Oikeesti, tää on ihan naurettavan hyvää ja todella helppo tehdä. No excuses. Jos ei sulla pizzakiveä, niin älä huoli. Tää voi myös tehdä pellillä ihan hyvin. Samaa reseptiä noudattaen. Kaikki mitä tänään tehtiin, löytyy tosta descriptioni alta, somesta, Facebookista, Instagramista, missä kaikkialla projektiboksi nyt meneekään. Ja hei, paina sitä subscribea, kutsu kaverit messiin. Meillä tulee vielä paljon hyvää materiaalia tänä vuonna. Tää on vasta alkusoittoa, mitä on tulossa. Mä alan nauttia tätä pizzaa tässä, tän Leffe Royalen kanssa. Nähdään myöhemmin.